Me ollaan Vietnamin Halong Bayssa. Tää on tämmönen niinku kelluva pieni kylä ja siinä on kämppikset ja no niin, mehän nyt nää ihmiset elää täällä ja tällaisissa kelluvissa taloissa. Täällä on koulut ja kaikki. Ja sit ne kasvattaa tämmösiä kaloja täällä altaassa. Hirveän isoja kaloja. Siellä on... Oi, kato tuolla! Yeah, they eat the fish. Siellä on isoja katkarapuja, täällä on tämmösiä en tiedä mitä kaloja ja... Siellä on rappuja näköjään. Täällä on erityyppisiä kaloja. Lisää. Katsotaan. Okei. Alex heittää tämmösen kalan sinne. Hirveä kalabaliikki niin sanotusti syntyy tästä. Joo. Tossa on meidän botski ja käytiin tossa just kajakeilla melomassa vähän. Mentiin semmosen luolan läpi pienelle järvelle, joka... No ei se järvi on, mutta mertahan se on tuolla kallioiden välissä. Ihan tosi makea mesta kyllä. Tän näköinen.